Aika lyhyesti varmaan voitaisiin nyt jotenkin vaan nostaa esiin sieltä työryhmätyöskentelystä. Se voitte kertoa sen tarinan, jos ennätitte tekemään. Jos ette ennättäneet, niin sitten voi vaan muutaman ajatuksen nostaa siitä, että mikä tekee tällaisista prosesseista onnistunutta, mitä elementtejä semmoisessa onnistuneessa työskentelyssä sen keskustelun perusteella niin kuin olisi mukana. Ja sovittiin, että kun sä Linnea joudut lähteä, niin puoleltako se oli, niin sä pääset nyt ekana kertoon. Eli kolmas ryhmä raportoi nyt ensiksi omasta työskentelystään, ole hyvä. Kiitos. Meillä ei oikeastaan tarinaa sellaisesta, että kaikki olisi mennyt hienosti, vaan enemmänkin, että miten voisi epäonnistuneessakin tapauksessa olla jotain hyvää, niin muistuu tällainen omakohtainen juttu mieleen, että tutkinta vähän venähti, mutta siinä oli se hyvä puoli, että se kesti varmaan noin vuoden ainakin se tutkinta. Siinä oli kaksi pientä lasta asianomistajana ja sitten vanhempi epäiltynä, mutta jäi hyvä mieli siitä, että mä näin sen tutkinnan aikana, että miten ne kaikki lastensuojelun tukitoimet, mitä oli runsaasti, ne oli ensin lähtökohta oli se, että oli avohuollon sijoitus ja se purettiin vanhemman omalla päätöksellä, mutta sitten lastensuojelu tarjosi kaiken näköisiä muita tukitoimia ja se vanhempi muuttui hyvin paljon siinä koko sen prosessin aikana ja sitä vanhemmuutta vahvistettiin ja se perhe, se voi niin paljon paremmin sen vuoden rikostutkinnan jälkeen, että se oli varmasti rankkaa aikaa tämän vanhemmalle, mutta se myös ehkä motivoi tähän hyvin tehokkaaseen yhteistyöhön lastensuojelun kanssa. Eli se rikostutkinnan aika on varmaan hedelmällistä aikaa työskennellä ja voidaan saada hyviä tuloksia aikaan, vaikkakin pitkä rikostutkinta ei sinänsä ole hyvä asia. Tällainen pointti. Kiitos. Hyvä, kiitos. Eli vielä ehkä tuohon, että oliko se rikostutkinta tietyllä sellainen vähän viranomaisen asettama joku rajakin, joka sitten ehkä osaltaan motivoi vanhempaa olemaan mukana tässä lastensuojelunkin työskentelyssä. Näitkö sen jotenkin niin vai? Vaikea sanoa. Mä luulen, että se oli tämmöinen epäselvä laiminlyöntijuttu. Siinä oli hampaiden hoidosta kyse. Niin varmaan siinä oli sitten, niin kun siinä ei ollut mitään tämmöistä hyvin selkeää, niin ehkä siinä oli vanhemmalla motivaatio näyttää sitten tai selkiyttää sitä omalta kannaltaan niin kuin paremmaksi, jos näin voi sanoa. No hyvä. Otetaan sitten seuraava. Tämä on nyt aika nopeata tämmöistä kokemusten purkua, mutta otetaanko sitten järjestyksessä? Eli se ykkönen, eli se taisi olla se meidän ryhmä. Joo. Me ei kans ehkä ennätetty nyt siinä määrin sitä tarinaa konstruoimaan, että sitä kannattaisi kertoa, mutta siis kun tuossa käytiin läpi sitä, että minkälaisia kokemuksia näytti liittyvän sellaisiin prosesseihin, missä on jotain hyvää saatu aikaiseksi, niin kyllä siellä tavallaan oli takana se niin kuin luottamussuhteen olemassaolo ja ehkä sitten vielä niin, että kun tällainen kaltoinkohteluteema nousi esiin, niin siitä tuntui olevan hyötyä, että siellä oli jotenkin edeltävää työskentelyä ja sen myötä rakentunut jo lähtökohtaista luottamusta. Eikö tällaista mun mielestä me puhuttiin? Ja toinen teema, mistä me puhuttiin paljon, oli tavallaan sellainen niin kuin juupas-eipäs-keskustelun ylittäminen, että kun tavallaan jäädään tämmöisen niin kuin tutkintaprosessin jälkeen, joka ei ole tuottanut varsinaisesti mitään näyttöä, niin kuin semmoiseen tilanteeseen, että no se ei tuottanut sitä näyttöä, niin sitten jotenkin kuitenkin siihen lastensuojelun työskentelyyn voi jäädä tämmöinen juupas-eipäs, että no eihän siellä tullut esiin mitään, ja sitten työntekijät saattaa jäädä niin kuin vähän vänkäämään siitä, että onko vai eikö. Niin miten ylittää sitä juupas-eipäs-juttua? Ja sitten me mietittiin, siellä tuli esimerkkejä siitä, että miten oli lähdetty tavallaan niin kuin hakemaan toista tulokulmaa siihen keskusteluun. Että jos poika kertoo, että isä on lyönyt ja isä väittää, että näin ei ole käynyt, niin sitten voidaan isän kanssa lähteä kuitenkin keskustelemaan siitä, että mistähän siinä voisi olla kysymys, että poika kertoo, että miten se kertoo teidän suhteesta ja jotenkin hakee sitä kautta sitä tavallaan semmoista tarinaa, mihin minkä kanssa voi lähteä sitten eteenpäin siinä työskentelyssä. Että ainakin näitä tuli meidän ryhmästä esiin. Mutta entäs sitten, vai haluatteko vielä ryhmä täydentää? Joo, sitten kyllä meidän oli ehkä vähän vaikea löytää onnistuneita tarinoita, koska tuntui, että sitä sellaista monimutkaisuutta ja pirstaleisuutta ja niin kuin niitä työskentelyn esteitä tuli paljon mieleen, mutta että kuitenkin nyt tällaisia. Ja sitten lapset puheeksi menetelmä tuntui
jossain tilanteessa tuottaneen niin kuin sellaista perhetyöntekijän kykyä työskennellä siellä perheessä sille, että siitä oli sitten apua, mutta me ei ehkä ehditty hirveän paljon sitä avaamaan. Joo. Joo, se on totta. Puhuttiin aika monessa puheenvuorossa tuli esiin nämä maahanmuuttajataustaisten niin kuin tähän kuritusväkivalta ja tämän tyyppisiin liittyvät kulttuurierot, jotka sitten osaltaan vielä mutkistaa sitä työskentelyä. Että siitä tosiaan puhuttiin. Nyt mä annan tuolle kakkosryhmälle. Kuka siellä oli kakkosryhmässä? Joo, ehkä. Tässä. Kiitos. No, jos kiteytetään vaikka niin, että ilmeisesti me ei oltu ainoa ryhmä, jossa oli hankala löytää tämmöisiä hyvin menneitä kokemuksia, mutta me kyllä sitten tehtiin vähän tarinaa, mutta jos sieltä nostaisi jotain tämmöisiä kultakimpaleita, niin sitten menisi tietenkin hienosti niin, että päiväkodeissa ja kouluissa olisi semmoiset omat tutut ja turvalliset niin kuin, nimetyt työntekijät. Et vähän niin kuin on ollut koulupoliisejakin, että on sitten kouluperhetyöntekijöitä esimerkiksi tai päiväkodin työntekijöitä, niin kuin joissain kunnissa jo on toimivasti. Ja että mennään aina tämä lapsen turva ja suojelu edellä, ja muistetaan, että kaltoinkohtelukin on vain yksi osa sitä lapsen arkea ja elämää, ja että lasta ei saa jättää koskaan yksin, että vaikka on sitten esitutkintakin meneillään, että siinä niin kuin ne muutkin ammattilaiset silti pysyy ympärillä, ja että lapselle että lapsella on niin kuin ymmärrys siitä, miten se prosessi etenee ja missä milloinkin mennään. Mutta että kaikilla pysyy mielessä, että sit on niinku kolme eri prosessia, että on sit vaikka se poliisin prosessi ja sit on tää niinku, lastensuojelullinen prosessi, mutta siellä perheessä on myös oma prosessi menossa. Ja sitten, että aina ensinnäkin tietenkin lasta tai lapsia tavataan, mutta ne tapaamiset hoidetaan hellävaraisesti ja niinku, sen lapsen tai lasten toivomusten mukaisesti, siis ihan niin kuin tapaamispaikasta lähtien, että missä ja koska lapsen mielestä tästä olisi sit hyvä tavata. Ja että viranomaiset tekee saumatonta yhteistyötä toisiinsa ja toistensa prosesseihin luottaen. Onko täällä edes ketään enää muita kuin onhan täällä? Mitä haluaisitte lisätä? On. Joo. Okei. Mä en nyt ennätä selvästikään kirjaamaan, niin tulisi kuitenkin talteen. Mitäs sitten tämä ryhmä 4? Oliko siellä Essi ja Tiina? Joo, me käytiin kanssa paljon alussa keskustelua niistä kokemuksista ja tulikin erilaisia prosesseja siinä näkyviin. Sitten me lähdettiin jotenkin varmaan aika yleisellä tasollakin nostaa niitä hyväksi havaittuja käytäntöjä ja kokemuksia. Ja ehkä vähän lähdettiin niin kuin mielikuvissa rakentamaan sellaista, että millainen olisi sellainen hyvä prosessi. Sieltä erilaisia teemoja nousi. Esille. Me lähdettiin kuitenkin sitten, tai mä ajattelin, että oikeastaan paljon samoja kuin tässä on jo tullutkin, mutta että lähdettiin ihan semmoisella niin kuin rakenteellisellakin tasolla liikkeellä, että olisi semmoista yhteistä koulutusta kaikille ja sitten jo olisi työntekijät kentällä ja peruspalvelussa ja oikeastaan jokainen toimija olisi jo valmis vastaanottaja koulutettu, jotta olisi ymmärrystä ja käsitystä siitä, miten näiden asioiden kanssa voi lähteä työskentelemään ja miten näistä voi puhua ja keskustella. Se varhainen puuttuminen nousi tosiaan tässä yhteydessä. Ja sitten se avoimuus kaikin puolin. Sitä pohdittiin,
niin kuin ihan silläkin kannalta, että voisiko se olla ihan siinä niin kuin asiakkuuden alussa, että voisiko sitä avata jotenkin, että miten meidän on kuuluu toimia sitten, jos tällaisia asioita nousee esille. Ja tosiaan, jos vaikka päiväkodeissa ja muuallakin voi, ja onkin jo semmoisia niin kuin päiväkotikohtaisia ohjeistuksia olemassa, että nekin voisi auttaa semmoiseen niin kuin avoimuuteen. Sitten tosiaan semmoinen nousi yhdeksi teemaksi, että siellä olisi tärkeää, että sieltä lastensuojelusta ja sieltä lastensuojelutiimistä voisi joku työntekijä irrottautua, että olisi saatavilla, olisi tavoitettavissa, kun se epäily herää. Tai jos siinä tämmöinen, niin kuin usein se on perheen, lapselle ja perheelle kriisi. Eli siihen kohtaamiseen ja siihen työskentelyyn, siitä olikin kokemuksia, että se voisi olla valtava hyödyllistä. Että jos siihen voidaan panostaa ja irrottaa ja tehdä sitä työskentelystä niin intensiivistä kuin se on mahdollista, niin se voisi tukea ja auttaa. Ja jotenkin saada siinä yhteydessä sellaista luottamusta syntyyn, että voisi vaikka perheelle tulla sellainen ajatus, että tästä mennään eteenpäin. Sitä pohdittiin, mikä tuli tässä varmaan jo muidenkin puheenvuoroissa esille, mutta että että sanotetaan sitäkin, että nämä prosessit erotettaisiin selvästi toisistaan. Toki niin, että tuodaan se esille, että me tehdään yhteistyötä ja ylipäänsä se tutkinnan ja lapsensuojelun niin kuin erottaminen, että me nähdään se ero siinä. Psykoedukaatiosta puhuttiin ja sen niin kuin semmoisen niin kuin tiedon ja sen tiedon jäsentämistä sen lapsen ja perheen kanssa niin kuin oikeastaan koko tämän prosessin, että se olisi tärkeää. Ja sitten siinä voisi olla jotakin esitteitä tai tietopaketteja vielä, mitkä voisi tukea sitä. Et sitä puhuttiin, että siinä ehkä paljon tulee sanottua ja sanotetaankin asioita, mutta että osa menee ohi. Tämä koskettaa ehkä monella tavalla ja me tiedetään, että kun lapset ja perheet on kriisissä, niin silloin se fokus, se voi keskittyä johonkin yhteen kohtaan ja se sanottaminen voi mennä monelta osin ohi. Mutta täällä on muitakin ryhmäläisiä. Tuliko vielä jotakin? Jotenkin. Mutta vilkasta keskustelua ja sitä systeemistä lastensuojelukin tässä linkitettiin keskusteluun ja tässä ihan lopussakin mukaan. Kiitos. Joo, mä ajattelin, että voi sitten ryhmien puheenjohtaja Tiina ja Linneakin ja Saija sitten lähettää mulle sähköpostilla vielä, jos olisiko ok pyytää sellainen pieni koonti, niin mä voidaan liittää sitten, kun lähetetään osallistujille tämän jälkeen noi diat ja muut, niin voidaan sitten ryhmätyön koonti kanssa lähettää, että jos onnistuu, niin joo, Reetalla on tähän. Niin siellä on sitten ne kaksi puheenvuoroa, mitkä jäi nyt näiden teknisten ongelmien takia pitämättä tänään, niin kattokaa ne sitten sieltä myöskin. Okei, no nyt meidän päivä rupeaa olla jo pitkällä ja tosiaan niin kuin sanottu, niin tämä päivä on tarkoitettu sellaiseksi orientaatioksi sille, että tätä nimenomaan lastensuojelun sosiaalityön toimintamahdollisuuksia ja rooleja näissä tilanteissa lähdettäisiin jäsentämään ihan sillai hakemaan semmoisia niin kuin kansallisia periaatteita sille, että mitä se sosiaalityön oma työskentely näissä tilanteissa voisi olla ja mitä olisi se hyvä viranomaisyhteistyö ja löytyisikö siihen jotain sellaisia periaatteita, jotka on tavallaan alueesta ja kunnasta ja riippumatta jotenkin sitten laajasti jaettuja. Että semmoiseen työhön THL varmasti ensi vuoden aikana lähtee. Me ei vielä osata sanoa ihan tarkasti, että miten, mutta jollain semmoisella prosessilla, jossa tähän on niin kuin mahdollista jatkossakin tämmöisillä avoimilla foorumeilla päästä mukaan. Että varmaan joku semmoinen pieni työrukkainen tässä niin kuin lähtee sitä prosessia suunnittelemaan ensi vuoden alkupuolella ja sitten tiedotetaan siitä, että millä avoimilla foorumeilla tähän pääsee mukaan. Mutta sillä lailla ajattelen, että on tärkeää tuottaa tällaisia niin kuin jotenkin laajasti yhteisesti jaettuja käytäntösuosituksia tai jotenkin ajatuksia siitä, että mikä olisi niin kuin hyvä ja semmoista työtä, joka tuottaa tuloksia. Eli me varmaan nyt tässä kohtaa Reetan kanssa kiitetään teitä tosi paljon siitä, että olitte tänään mukana täällä ja annoitte omaa panostanne tähän ja
toivotellaan hyvää kotimatkaa ja jatketaan tästä. Kiitos.